Niin, moi kaikki rakkaat ystävät. Mun nimeni on Veikko Luoma ja mä asun Lapua Hirviöillä Jurva-nimisessä kyläosassa. Mulla on 6 lasta, joista nuorin on täyttänyt syksyllä 22 vuotta. Ja kaikki lapset on lentänyt jo pois perästänsä ja vaikka mä oonkin niinku ollut huono isä tai sillain, niin ainakin lapset joku varmaan niin sanoo, niin siitä huolimatta mä rakastan kaikkia lapsiani ja toivoisin heille kaikkia hyvää ja että he ennen kaikkea löytäis taivaallisen isän yhteyden, niin että he kerran perittävät taivaan kultakaupungin. Mulla on myös yksi vaimo, jota mä rakastan. Hän on hyvä, ollut mulle näinä vuosina, mitä olemme yhdessä ollut. No, mutta mä kerron nyt kuitenkin vähän niin kuin omasta elämästäni tässä. Mä synnyin äiteelle, joka oli uskovainen. Pihlajanverellä, se on semmoinen pikkuinen kyläpahanen tuolla Ähtärin ja Keuruun välisellä alueella. Sieltä vanhemmat muutti sitten Lapuren sydänmaalle. Ja kun olin noin 6-vuotias, tai pian täytin vissiin 7 vuotta, niin ne muutettiin Lapuren Eresjärvelle ja näin. Ja sitten mun äiti oli sellainen niin sanotusti omalaatuinen evankelista, kun se pääasiassa kotosella vaan oleskeli, niin se evankeli otti sillä lailla, että kun meidän ympäristössä siinä oli isännillä maatiloja ja mettätiloja ja ne sitten tuli sinne niinku tekemään töitänsä, niin sitten ne aina tapasivat meillä käydä niinku pitämässä ruoka- ja kahvitunnin. Joskus vanhemmat niille tarjosi ruoan ja kahvitkin, mutta useimmiten ne varmaan söi omia eväitänsä. Sitten äiti kumminkin, niin se aina laulu, kun meillä oli vieraita. Ja joskus mä jopa sanoin äitelle, että miksi sä laulat aina. Ja äiti sanoi, että sekä tykkää, kun hän laulaa. No, saattoi tykätäkin, mutta saattoi olla, että ei tykännyt, mutta saa jokainen kotona tehdä mitä haluaa. Eikä se ole sivullisille niin sanotusti mitään sanomista. Ja tämä oli tosiaan äidin tapa evankelioida. Äiti oli myös semmoinen, voisiko sanoa näitä, suuri rukoilija. Hän joka päivä meni niin kuin makuuhuoneihin tai siihen aikaan sanottiin, tai meillä päin sanottiin kamariksi sitä. Niin sinne ja usein me pikkuveljen kanssa ihmeteltiin, että niin kenenkään kanssa siellä juttavat, kun me ei nähty, että sinne olisi kukaan muu mennyt kuin äiteen. Ja kyllähän se aikana sitten meille selvisi. Äiteen sillä höpäili vähän semmoisia ihmeellisiä juttuja, kun se puhelin näin, että
Jumala auttaa meitä niin kuin löytämään hänet ja vapautumaan synneistämme. Ja no se nyt ei vielä mitään, mutta sitten kun se vielä jatko näin, että kun löydettäisiin hyvät puolisot itsellemme, ajattelen nyt kun minä olin alta 11-vuotias, kun äiti kuoli ja velipoika oli mua 2 vuotta nuorempi, ja jos nyt ajatellaan, että se on jo silloin näin rukoillut niin kuin nolhautu aivan pikkuisin. Se teki sitä jo silloin Sydänmaankylässä, sitä samaa hommaa. Niin jotenkin vähän niin kuin kersasta ajateltuna ihmeellinen pyyntö. No kuitenkin äiti tosiaan kuoli, kun olin noin 11-vuotias. Ja siitä oikeastaan alkoi sellainen mun niin sanottu alamäki. Tuli tupakit kuvioihin. Kun ei ollut rahaa, niin niitä piti sitten pölliä kaupasta. Ja sitten tuli johonkin vaiheessa alkoholikin mukaan. No ei tosi hirveän kovasti, mutta kuitenkin, että tuli kuvioihin mukaan. Ja muutakin tällaista juttua. No en mä nyt tietysti kovin alhaalle vaipunut siinä, niin kun, jos ajatellaan monia muita, mitkä on mennyt todella syvälle, eli huumeihin ja noihin. Mutta kuitenkin, että nämä tuli mulla kuvioihin, tanssipaikat ennen. Ja sitten niin tosiaan kun äiti kuoli, niin isähän ei ollut tottunut niin kuin varsinaisesti laittamaan ruokaa, kyllä hän nyt osasi tehdä, mutta se kumminkin ei oikein niin kuin aina hallinnut eikä kerinyt sitä tehdä. Se laittoi meidät sitten niin kuin sisko ja veljentö tuonne Lahteen ja Hollolaan. Eli kun me oltiin niin kuin 1,5 vuotta Laharissa, 1,5 vuotta Hollolassa minä pikkuveljen kanssa. Kuitenkin sitten palattiin taas tänne Eresjärven kylään. Sitten mä lähdin siskolle Lahteen niin kuin piiaksi ja tai sellaiseksi kertojen perähän kattojaksi. Ja sitten mä menin niin 1,5 vuodeksi veljelle tekemään vähän samaa hommaa. Ja sitten taas tämä sisko, jonka tykänä mä Laharissa oli ollut, niin vei mut Ruotsiin niin semmoiseen paikkaan kuin Kalmarin läänissä on semmoinen kohan kaupunki, vai miksi sitä sanotaan, niin Oskarshamn. Ja siellä mä olin 1,5 vuotta ja lähdin sitten sieltä niin kuin paluumatkalle ja jäin toiseen siskoon tuohon Tukholmahan, siihen aika likelle Tukholman keskustaa. Ja siellä oli jo jonkun aikaa hänen luona, kunnes taas palasin Eresjärven kylähän. Ja no sitten mä sain työkkärin kautta niin kuin semmoisen hitsauskurssin. Se oli Laitilas ja minä menin sitten sinne ja siellä vierähti melkein 1 vuosi sitten siellä hitsauskurssilla. Ja tulin takaisin taas Eresjärven kylähän ja Eresjärven kylästä sitten, tai Alavuoren asemalta sitten
sain töitä semmoisesta kuin alapuolen tehdas. Oli siihen aikaan, mutta sitten se ollut en minkään enää tiedä, vaikka mikään muista enää, mikä se nykyisi. Ja sitten siinä siellä olin töissä noin, olisin ollut sen 4 tai 5 vuotta kaiken kaikkiaan, mutta siinä välillä mä niin kuin kävin armeijan sitten ja sitten armeijasta pääsin jälkeen, niin mä olin siinä sitten siinä Alamuren keskustassa pyörin semmoista kolmioa ympäri, missä niinku noin olisiko ollut 1,5 kilometriä pitkä se tietä pitkä se kolmio kiertää, niin sen sisään sopi niinku poliisilaitos ja sitten Salamyn silta ja osuusliike, niin kuin minun varmaan etua sanoilta. Sitten sitä kolmioon vastapäätä oli Kyntäjän kauppa. No, mä sitten tosiaan kiersin tätä muutaman kierroksen ympäri. Ajoin sitten siihen Epon pihahan ja sillä lailla ajoin, että mä näin niin kuin periaatteessa 4 suuntaan sitä tietä. Elikkä niinku Virtolle päin ja sitten kirkkohon päin ja Peräseinolle päin ja sitten sairaalaan päin. Jonkun matkaa sitä tietä näin, niin siihen ja sammutin autoja. Ja tuli tällainen ajatus mieleen. Se ei ollut varsinaisesti mikään rukous eikä oikein mikään pyyntökään, mutta kuitenkin tuli tällainen näin, että Jumala, että jos annat mulle tyttökaveri, että me voitais sitten joskus mennä kokoukseen. Se ei ollut millään lailla mun mielestä mikään lupauskaan, vaan sellainen, että voitais ehkä. No, tästä meni jokunen päivä, en nyt muista tarkkaan kuinka pitkästi, mutta sitten menin tuonne Aulavan tanssipaikalle ja siellä sitten juttelin yhden naapurin tytön kanssa, niin semmoinen kuin Paula Maja, niin sen kanssa juttelin jotakin. Se kysyi jotain ja mä siihen vastasin jotain ihan tavallista asiaa, eli jotain, miten meillä menee ja miten hei. Niin, siinä kumminkin jotain juteltiin, niin sitten tuli yksi tyttö siinä, jonka mä olin tosin vuosi takaperin nähnyt, tai oikeastaan me kaverin kanssa vietiin se kirkolta niin kuin Murronnevalle sen kotiin ja Porin tien päähän. Ja silloin ei niin kuin siinä mielessä mitään varmaan ollut ajatustakaan sellaista. Mutta kuitenkin niin tämä tyttö tuli ja sanoi näin, että taas täällä mua pettämässä. No sehän lähti sitten majanpa olla pois siitä, kun ilmeisesti peliästi, että sille ruvetaan räkkäämään. No, enhän mä nyt ketään pettämässä ollut, eikä siinä mitään tosiaankaan. Mut siitä se sitten lähti, me alettiin styylaamaan vähän niinku yhdessä. No, sitten tuli seuraava kesä ja mä sitten rupesin ajattelemaan, että jos Ruotsista saisi vähän parempia hommia. Ja sitten
sanoin tälle likkakaverille, että lähdetään luottiin. Kattelenhan mitä siellä on. Se oli heti valannut lähtemään, mutta ilmeisesti käy jo arvannut, ettei sieltä jää heti poistuu. Ja no, mentiin luottiin ja aluksi vähän aikaa oltiin siellä siskoon tykönä alkuus. Ja sitten yritettiin asuntoa jos millä konstin, mutta kun ei siitä tahtonut saada mistään, koska ei ollut niin kuin vakituista työpaikkaa. No sitten velipoika sitten hommasta, siis pikkuveli hommasta sellaisen asunnon, missä oli niinku mitä siinä oli, semmoisia pikkuhuoneita, niin sitten yhteen pikkuhuoneeseen saatiin muuttaa sinne ja siellä sitten eleskeltiin ja oltiin ja saatiin vähän töitä aina silloin tällöin ja mut sitten sisko oli muuttanut samaan taloon, mutta toiseen päähän. Ja kerran se sitten sanoi, että lähdetään kotiin. No, mä sitten siinä hetken mietin, että eipä tässä oikein mitään muutakaan ole, että kun niin mikä tanssipaikoille kapakkoihin mua ei ole oikein koskaan kiinnostusta ollut ja mikään tanssipaikalle ei viittinyt oikein mennä tahtolla, että niin se oli sitten näitä hiukan tummempia henkilöitä, jotka ei niinku oikein aina hyväksy meitä valkoihoa, niin tai no, valkoa. Kuitenkin niin ei niihin viittinyt mennä, niin ei ollut sitten oikein mitään tekemistä eikä mitään ajankuva silloin niin aikoina, kun ei töitä ollut. Mä sanoin sitten, että no mikä siinä, että kyllähän me voidaan. Johon ne kies vähän aikaa kuluu ja no mentiin sitten. Niin tässä ensimmäisessä kokouksessa oltiin ja ei mitään uskoon silloin tultiin. Mutta kuitenkin sellainen hieno juttu kävi, että kun seuraavana päivänä, eli niin maanantaina, mentiin töihin, niin aamulla loppui tupakit. Ja niin tupakki on vielä käyttänyt lähtiä ostamaan, mutta heti silloin ei lähtenyt, kun ne loppui. Niin että ainakin tähän saakka on saanut olla ilman tupakkia. Ja eikä ole tehnyt mielikään. No, sitten elämä jatkui siitä ja sitten niin siinä yksi kaveri kävi kauppaamassa meille tällaista kotistereota ja no se tuli sitten siinä ostettua ja nyt kun näissä kokouksissa käytiin, niin ostettiin joku hengellinen levy, mikä sitten, tai kasetti, mikä meillä sitten soi, se oikeastaan soi aina, monta päivää niin peräkkäin aina kotosalla oltiin, kun soitettiin ja kuunneltiin sitä. En just muista, mikä se kasetti oli, mutta niin siellä oli kumminkin sellaisia hienoja lauluja. No, kuinka ollakaan. Niin
kävi sellainen juttu, että ja sitten niin muutettiin mun niinku toisen veljen työ, kun se muutti itse Suomeen, niin silloin oli semmoinen osakeasunto, niin siihen niinku asumahan siksi aikaa, kun se oli Suomessa. Ja sitten meinasi, että ei tarvitse katsella asuntoa, että vaikka hän niinku palaaskin, niin kyllä hän siinä voi vähän olla. Siinä on yksi iso yksi, että siinä oli pieni keittokomero ja sitten yksi iso huone. Mutta kuitenkin, että niin, ei tarvitse hommata. Mutta mä kumminkin sitten hommattiin asuntoja. Ja se on sitten jo vähän myöhempään ne juttu, että peruutetaan vielä. Niin sitten silloin, siis me muutettiin vuoteen 77 kesällä ja sitten 78 talvella. Me oltiin niissä kokouksissa käyty, niin se oli aina sellainen, tai siellä oli semmoinen nuorisopaimen, mikä siihen aikaan muistaakseni oli nuorisopaimen, kun Pentti Niininen. Ja se aina sitten jutteli meille sillä kivasti ja mukavia asioita. Ja kai se aina joskus kyseli, että annettaisiko me Jeesuksen pelastaa itsemme. Ja no, ennen jotenkin saatkin estettyä se. Ja sitten kerran sitten taas oli sellainen juttu, se oli silloin 78 talvella. Tämä samainen paimen, nuorisopaimen tuli. Tai me mentiin niin siihen etupenkkiin viereen istumaan. Sitten taas juteltiin. Ja sitten kysyi, että no niin, että nytkö te annatte sitten elämänne Jeesukselle? Mä sitten siinä jotain yritin mumista, niin se sanoi, että niin, että saadaan viimein lupasta. Sanoin, että no selvä, jos kerran mä luvan niin on, niin ei sitä piti sellaista asiasta kyllä niin kuin peruuttaa kai. Sitten polvistuttiin siinä ja tämä Pentti sitten rukoili meidän puolesta ja viimeistä meille synnyn päästä. Ja siitä sitten pikkuhiljaa meidän uskon, niin sanottu uskonvaellus alkoi. Sitten niin mentiin sitten kiiloihin tämän tyttöystävän kanssa. Ja sitten joskus joskus silloin. Ja sitten niin joulun ja uuden vuoden päivänä, eli 28.12.78 meidät sitten niinku vihittiin Hallunran vapaakirkossa. Sitten kasteelle mentiin taas 79 talvella ja sitten 80 vuonna, siis me muutettiin sitten sieltä veljen tyköä Syntyperistä pois Eriksperihin, kun saatiin oma asunto ja sitten tosiaan
jouluna mentiin, tai silloin 28. päivä joulukuuta mentiin tosiaan naimisiin. Ja sitten talvella 79 käytiin kasteella ja sitten meille syntyi 80 vuonna ensimmäinen lapsi ja 81 syntyi toinen. Sitten me muutettiin Hordikorttiin ja siellä sitten syntyi kolmas 83 vuonna ja sitten 84, olikohan elokuus vai syyskuu, niin muutettiin Seinäjoelle ja siellä sitten syntyi meille neljäs mukelo 86 vuonna ja sitten 88 jouluksi muutettiin tänne Hirvijoen Jurva-Lapuan. Ja täällä sitten syntyi meille viides lapsi 90 vuonna. Ja sitten se talo, mihinkä me silloin muutettiin, mikä me ostettiin silloin, niin siihen tuli lattia siihen ja jouduttiin sen takia sitten rakentamaan tähän samalle tontille. Ikävä kyllä rakennettiin 6 taloa ja täällä sitten 92 syntyi meille 6, eli viimeinen lapsi. No, tässä on sitten elelty aina jotenkin ja Jumalan armosta joka päivä ollaan saatu elää. Jumala on meitä hyvin hoitanut ja hellinyt ja on vähän saatu olla Jumalan työsarallakin, että ollaan saatu joskus jakaa raktaatteja, eli niin sanotusti lentolehtisiä, mitä muuta. Ja sitten ollaan joskus saatu pitää teetupaa ja Venäjälle viedä avustuksia ja pitää siellä missiota ja kaikkea tällaista pientä. Mutta näistä muista asioista voisi kertoa sitten, joskus johonkin tilanteessa tulisi toinen tällainen tarinatuotio, niin siinä sitten lisää.